Barrow kulma lipulla, Oulun ensimmäinen kulma. Ja tulee siihen maalin eteen ja lähellä on ja siinä on huippupaikka Jose Elolla, mutta päivän tasaaja kinealaistoppari lataa taivaan tuuliin. Kofihan voittaa sen ykköspallon aivan 100-0. Jokelainen tulee puolustamaan, Bande. Pääseekö ohi? Hostikka, Bande. Hyvä yritys, Pallas pääsee vasemmalta, matala keskitys, osuuko pallo käteen? AJK-pelaajat hieman viittilöivät rankkarin perään, Yasin Daoussi. Hänen se pallo osuu ja siitä kulma potku. Hyvin tasainen ollut kyllä tämä ottelu tähän mennessä. Nyt tulee Yasin Daoussille erinomainen syöttö. Halme vähän ryntää itsensä ulos tilanteesta. Daoussi laukaus takakulmaa kohti. Ja kyllä Ashley Coffey ihan aiheesta myöskin nyt tarjoaa aika kipakan palautteen, koska ei ollut Coffey ainoa Oulun pelaaja, joka siinä oli mukana hyökkäyksessä. Se oli 4-4, jopa 4-3 vastaan hyökkäys. Oululaiskannattajien suosikki pelaajaksi Ole Parin ensimmäisen ottelun esitysten perusteella noussut. Aika paljon kritiikkiäkin kerännyt otteilla. Nyt tulee jälleen HJK. Keskinen hakee omaa ratkaisua ja pakottaa Vuodin ihan kelpo torjuntaan. Siitä HJK:lle kolmas kulmapotku. Callum Ward torjunut kaikki pelit. Keskinen nostaa, mutta sen katkoo kuitenkin jälleen Oulun puolustus sitten keskisen yritys, eikä ole ollenkaan pöllömpi yritys. Ei se nyt hirveä paljon näyttänyt ohi menevän. Maalipotkulla jatketaan. Oulun puolustuksesta pallo kimpoaa takaisin Topi Keskiselle. Ja 3 lisäminuuttia avausjaksolle on pelattuna. Lindman Hostikka pallon takana. Lindmanin sisäkierteinen tulee hyvin, Diego Thomas puskee ja lopulta on pallo maalissa. Diego Thomas ensimmäisen kalvoon torjuu, mutta ei torju toista. Ja näin Thomas, no tuuletus on sitten vähintäänkin erikoinen, mutta siirtää kuitenkin HJK 1-0 johtoon aivan ensimmäisen jakson kalkkiviivoilla. Kauden toinen osuma Diego Thomasille, joka myöskin aika paljon rapaa saanut otteistaan. HJK taas onnistuu erikoistilanteesta. Käsikin siinä on aika lähellä. Tuo pitää vielä takakantista uudestaan nähdä, että voi tarkemmin arvioida käteen, jos se osui, niin siinä tapauksessa maalia ei olisi pitänyt hyväksyä, mutta tuosta nyt sitä ei ihan suorilta käsin pysty saamaan. Oikealla jalalla, Lindman vasemmalla sisäkierteisenä, että jälleen Lindmanin vuoro taas taka-alueelle, taas Daoussi siellä putsaamassa sen alueen. Sitten uusi yritys, no Thomasin päähän. Nyt ei ollut Callum Ward ihan parhaalla tavalla tilanteessa kartalla, mutta Thomasin posku yli maalista. Siinä oli hyvä sauma, jopa toinen maali tähän otteluun Diego Thomasille iskeä. Ihan itse tuosta kuivin jaloin. Brooklyn Neurin ja lähet rankkariin. Tilanne jatkuu. Keskitys. HJK leirissä Toni Korkeakunnas käy kuumana. Siellä myöskin muu valmennustaffi todella lämpöisenä käy tähän tilanteeseen, josta ei rangaistuspotkua vihelletä. Korkeakunnas levittelee käsiä myöskin avustavalle erotuomarille Eetu Silenille. Hostikalta nähtiin haka vastaan, yksi ihan ok yritys suorasta vaparista. Siellä on myöskin Lee Irvin ja Lukas Lingman pallon takana. Jotenkin väittäisin, että Hostikan heiniä tämä todennäköisesti on. Niin onkin ja se on loistava laukaus! Santeri Hostikka suoraan vaparista pallon alanurkkaan ja HJK 2-0 johtoon. Olipahan komea tykitys Hostikalta. Vaparista suoraan pallon häkkiin ja HJK tuplaa johtonsa, kun parisenkymmentä minuuttia toista puoliskoa on pelattuna. Hieno laukaus Hostikalta ja kauden toinen maali on tosiasia.
Viikko sitten Haka vastaa, hyvä yritys. Nyt ei jää yrityksen asteelle, vaan toteutus on silkkaa timanttia. Loistava laukaus. Lingman prässäämässä Barrow, Metaxas boksiin. Salmensu, Koffin paikka, mutta laukaus epäonnistuu. Salmensuusta pallo kimpoilee Ashley Koffille, joka sadattelee aika rajusti, kun ei siitä pysty. Se pallo on ilmassa siinä, ei mikään helppo missään nimessä viimeisteltäväksi, mutta Ashley Koffi nykyvireessään voisi olettaa, että tuosta hieman parempaa pystyy, mutta ei kuitenkaan. Ja sitten on seuraava maali, ja se on Lee Irvin, ja onpa upea viimeistely. Jos toisessa päässä ei ihan timanttinen ollut Ashley Koffin viimeistely, niin Lee Irvin näyttää, että mitä se timanttinen viimeistely on. Ja HJK karkaa jo 3-0 johtoon. Lee Irvin kolmannessa pelissä putkeen nyt onnistuu maalin teossa. Kolmas kotipeli peräkkäin. Näin keskisen erinomaisen avauksen jälkeen heikko katko Jose Elolta. Irvin nostaa pallon tyylikkäästi heti ensimmäisellä kosketuksella. Yli vastaan tulleen Callum Wardin. Klubi 3-0 johtoon. Vaasasta VPS vastaan IFK Mariehamn. Tämä ottelu on paketissa, HJK voittaa 3-0.